Nyt tulee tämmöinen asian puintiosuus. Mä olen Robert Arntzell Hämeenlinnasta ja Timo Spanga Nokialta. Ja me on oltu tässä Lape-hankkeen niin kuin tukena sillä tavalla, että me on kuljettu tässä mukana tämmöisenä jututtajina. Tämä jututtaminen on meidän laji. Ja tuossahan vilahti tuossa, ainakin tuossa Heikin jutussa tänne mainita kuin Puimala. Niin se oli aikoinaan, Timon kanssa oltiin semmoisessa Kuntaliiton vertaiset hankkeessa, jossa siis tällaista työpajatyöskentelyä alettiin nimittää tietyllä tavalla puimaloiksi, kun se on suomen kielessä semmoinen sana, joka kuvaa sitä, että asioita puidaan. Se on kyllä ollut hirveän hankala kääntää millekään muulle kielelle. Se reaali epuula. Että sitä on koetettu vaikka millä tavalla, mutta niin kuin englanniksi puiminen, niin threshing, niin englanti on niin paljon kauan sitten muuttunut tämmöiseksi teollisuusmaaksi, että puiminen on niille niin kuin hirveän semmoista mekaanista puuhaa, eikä se herätä niillä ollenkaan sellaista mielikuvaa, että niin kuin meillä kielessä, että puidaan asioita. Mutta tässä olisi nyt Riitta ja Mira ja Heikki, mutta voinko mä vähän niin kuin täältä myöskin Maria-Kaisaa ja Markkuakin pommittaa, kun olitte tuossa. Että jos yritettäisiin tässä ensin puida asiaa sillä tavalla, että tekin olisitte tässä mukana miettimässä ja yhdessä tässä voitaisiin vähän koko porukallakin keksiä, että mitäs teemoja tässä on niin kuin mielenkiintoisia. Mä kuunnellessani tuossa Maria-Kaisa ja Markun juttua ja sitten näitä viimeksi kuultuja juttuja, niin mä yritin siinä niin kuin saada jotain hahmoa, että miten me voitaisiin lähestyä tätä aihetta, tätä Lapen niin kuin tilannetta ja tulevaisuutta. Ja mä niin kuin tällä tavalla ehkä pohjustasin tätä meidän pohdintaa, että tässä on meillä nyt takana teillä ja meillä niin tietty kokemus tästä Lapen toteuttamisesta. Ja nyt on, niin kuin on kuultu, tämmöinen aika mielenkiintoinen siirtymäkausi käsillä. Ainakin siis niin kuin tämä ikään kuin maakuntien synnyttämisen siirtymäkausi ja varmaan sitten aika pitkä niin kuin edelleen niin kuin työstämisen kausi. Ja nyt olisi varmaan hyvä yrittää poimia näistä viesteistä, mitä nyt tuossa tuli Maria-Kaisalta, Markulta, Riitalta, Miralta ja Heikiltä, että millä tavalla nämä asiat niin kuin jotenkin evästää sitä, että mitä tässä kannattaa ottaa huomioon tässä niin kuin Lapen kestävyydessä ja siirtämisessä ja ynnä muussa. Ja minusta tässä tuli niin kuin aika jännällä tavalla niin kuin sellaisia eri näkökulmia tähän. Niin kuin eri asioita, jotka on tärkeitä. Et ne ei ole niin kuin, mikään niistä ei ole niin kuin ikään kuin se ihan koko tarina siitä, mutta ne valaisee joitakin tärkeitä niin kuin osia tästä mikä olisi viisasta tässä Lapen kestävyydessä. Mua sitten rupesi kiehtoa myöskin tämmöinen näin, että hirveän paljon tässä puhuttiin tästä toimintakulttuurin muutoksesta ja hauskasti Heikki tuossa lopussa totesi, että tämä on vähän mystinen juttu tämä
toimintakulttuurin muutos, ja kaikki olette enempi tai vähempi sanonut myös, että se on aika lailla haasteellinen homma ja saattaa kestää aika kauankin. Mutta tämmöisiä asioita niin kuin ihan tämmöisenä lämpärivaiheena tässä. Mutta mä kysyisin Timo sulta, että onko sulla joku asia, nousiko tässä ennen kuin lähdetään jututtamaan? Antakaa Timolle se. Tätä pidetään näin kädessä ilmeisesti. Niin, joo. Onkohan tämä nyt toiminnassa? Jotenkin mä ajattelin kiinnitti huomiota tähän, tosiaan tähän samalla tavalla kuin säkin tuossa lopussa sanoit, tähän toimintakulttuurinäkökulmaan, jotka tosiaan oli vähän erilaisia alustuksia ja eri näkökulmia, mutta että huomasin pohtivan, että tämä ainakin jotakin semmoisia kysymyksiä siellä, että paitsi että se on mystinen, niin sitten alkaa heti miettimään, että onko se niin mystinen, että sitä ei tavoitakaan. Että jotenkinhan ne ulottuvuudet, millä toimintakulttuuria, niin kuin sen kehittymistä arvioi ja missä ollaan siinä, niin ne on niin kuin semmoinen yksi haaste tunnistaa ne. Toinen on sitten tämä aikajänne juttu kanssa, että puhutaan, että se 5-7 vuotta jossakin kestää Hollannissa, kun se oli. Itse ajattelisin, että se voi olla semmoinen useamman 10-vuotinen tai 100-vuotinen projekti, jos niinku mietitään, että mistä meidän kaikki nämä professiot tulee ja sektoriajattelu ja kaikkea tämmöinen. Että siinä mielessä, että mulla on jotenkin semmoinen, ehkä semmoinen yleinen kysymys, että tämmöinen pitäisi kai pohditaan sitä, että mikä on se viisas toimintatapa, miten tätä toimintakulttuuria niin kuin viedään niin kuin eteenpäin. Ja tässä suhteessa niin kuin, keskustelu, tai niin kuin, ne avasivat erilaisia näkökulmia, tämmöinen yleisnäkökulma. Niin, no mä oikeastaan niin kuin voisin lähteä kysymään tästä viimeksi olleelta joukkueelta, että vaikka tämmöinen lämpärikysymys, että jos te ajattelette sitä omaa kokemustanne, siitä mitä tuossa esittelittekin, niin mitä te siinä niin kuin pitäisitte sellaisena niin kuin olennaisena tai tärkeänä tekijänä niin kuin toimintakulttuurin varmistamisessa tai muuttamisessa. Että jos te nostaisitte siitä jonkun asian, joka, jos ajatellaan, että pitäisi niin kuin saada kestävyyttä näille asioille, niin millä tavalla se paras siinä tekemisessä, missä te olette ollut, niin on edistänyt sitä toimintakulttuurin muutosta ja sen säilyttämistä, niin mitä sä Heikki siitä nostasit vaikka? No oikeastaan toistan sen, mitä sanoin, että kun ne vaaditaan tavallaan ikään kuin hieman toisenlainen lähestymiskulma ja asenne siihen aikaisempaan tekemiseen, niin siinä pitää olla aika ja tilaa työstää itse sitä asiaa. Ja silloin pitää taata mahdollisuuksia sen työstämiseen. Pitää olla riittävästi tarjolla niitä dialogeja, niitä prosesseja, joissa tulee niitä omakohtaisia kokemuksia, jonka myötä itse työstää niitä asioita. Ja tietenkin hyvästä on, jos niissä on mukana ne esimiehet ja pomot, koska heidänkin täytyy se omakohtaisen työstämisen kautta prosessoida. Ja olikohan Markku, kun sanoi tuossa aikaisemmin, että ymmärsin näin, että tarvitaan ikään kuin sitä viidakkorumpua ja sitä puhetta ja puheen tietyn suuntaista puhetta, sitä pitää toistaa ja sitähän täytyy pomojen ja esimiesten toistaa sitä tiettyä viestiä, niin
ja jolloin se ikään kuin luo sitä, niitä merkityksiä siihen asiaan. Ja sitten kun edetään niin kuin eri puolilla, niin jossakin vaiheessa tulee se piste, että se asia tulee kadulla vastaan, jolloin voi ajatella, että okei, no nyt tämä on mennyt eteenpäin. Se kuuluu siinä kielenkäytössä ja sanavalinnoissa ja tämmöisissä. Ja silloin tulee semmoinen olo, että okei, nyt on aika paljon jo lyöty viidakkorumpua ja on järjestetty näitä mahdollisuuksia. Ja voisi ajatella, että nyt on joku kriittinen piste on ylitetty ja toimintakulttuuri on ehkä kehittymässä tiettyyn suuntaan. Ei se tarkoita sitä, että sen jälkeen kaikki on auvoa, koska ei niin pidä ollakaan. Meillähän pitää olla koko ajan haastetta ja hankalaa tilannetta, josta me käydään vuoropuhelua. Mä vielä ehkä kysyn siitä Rovaniemi-kokemuksesta, kun sitä jonkun verran tunnen, että musta niin kuin toi, mitä sanoit siitä, että myös johtajat saa kokemuksia siitä, mitä tämä, vaikkapa nyt tässä tämä niin kuin lapsiystävällisyys, niin kuin, millä tavalla se siellä käytännössä ilmenee. Että se ei ole vaan, että sitä luetaan papereista tai näin. Niin toinen asia, mikä mulla sieltä Rovaniemeltä, joka on vaatinut varmaankin aika sitkeätä työtä, sä sanoit, että siellä on nytten 200% koordinaattoria. Ja se on minusta niin kuin harvinaista Suomessa, että on siis päätoimisia koordinaattoreita. Ne on yleensä vain projekteissa olevia ja sitten ne katoaa. Kuin tärkeänä sä näet tämän koordinaattoreiden pysyvyyden semmoisena toimintakulttuurin muuttamisessa? No se on yksi merkki siitä, että se tilanne on stabiloitunut ja se on pysyvä käytänne ja kyllähän se on tärkeä asia. Se on myös viesti sieltä, että tämä on sieltä johdosta ja päätöksenteostakin, että tämä on tärkeä juttu ja se, että se on mahdollista, niin sehän tarkoittaa sitä, että myös se päättävä taho on tullut vakuuttuneeksi siitä asiasta, että okei, tällä tiellä mennään, koska me satsataan nyt tietty määrä resursseja tähän asiaan. Sekin on vielä sanottava, että tuossa Rovaniemen prosessissa, kun sanoin alussa, että dialoginen työskentelyote asiakassuhteisiin ja työyhteisön työsuhteisiin, niin tietenkin hän alun perin on lähdetty liikkeelle, että siitä asiakkaan näkökulmasta ja että miten me voidaan käydä vuoropuhelua asiakkaan asiassa niin, että hän vahvistuu siinä omassa prosessissa ja me voidaan tukea sitä, mutta se on sanottava, että yhdessä välissä niin aika iso osa näistä dialogisten prosessien tilauksista koski työyhteisöjen työsuunnitteluprosesseja ja yhteistyöprosesseja ja tämän tämmöisiä. Eli meidän piti aika pitkään käydä kaupungin väen kesken tämmöisiä sisäisiä dialogisia prosesseja ja niihin oli tarvetta ja kysyntää. Ja tällä hetkellä esimerkiksi verkostokoordinaattorien yksikkö, joka on vaihdellut ensin sote-puolelta, sitten ne siirrettiin, tai verkostokoordinaattori siirtyi sivistyspuolelle. Nyt he ovat töissä henkilöstöosastolla, vaikka kuitenkin vastaavat asiakaspalaveristo ja sote-puolelle ja sivistyspuolelle ja näin poispäin. Mutta se ehkä kuvastaa sitä osaltaan sitä prosessia. Mutta olen sitä mieltä, että kun riittävän paljon työntekijät keskenänsäkin saivat käydä näitä puimaloita ja muitakin dialogisia työskentelytapoja läpi, niin se kokemus sieltä ja se mahdollisuus siihen oman näkökulman työstämiseen siirtyy väistämättä asiakassuhteisiin. Että ensin oltiin vähän huolissaankin siitä, että harrastetaanko me nyt liikaa näitä työntekijöiden keskinäisiä dialogeja tässä. Mutta kyllä sen on ehkä sitten siellä selkäytimessä sitten se lähestymiskulma asioihin. Joo, kiitos. Kiitos. Mites Riitta, kuultuasi tätä päivää ja omaa kokemustasi vasten, niin mitä sä niin kuin nostasit sieltä sellaisena, joka sun mielestä on olennaista tässä
lapsiystävällisyyden niin kuin kestävyydessä tai edistämisessä? No kyllä minä varmaan yhdeksi tärkeimmäksi asiaksi nostaisin sen, että meillä on niin kuin se yhteinen näky siitä lapsen, nuoren ja hänen perheensä parhaaksi tehtävästä työstä. Että meillä on jotenkin se, minä ehkä käyttäisin nyt sitä sanaa, mitä täällä viljeltiin jossain vaiheessa aikaisemmin, että innostutaan niin kuin siitä asiasta, niin se saa aikaan oikeasti sitä draivia ja sitä niin kuin halua tehdä työtä yhdessä niiden asiakkaiden parhaaksi. Että kyllä minä sitä asiakkaan tähtöisenä oloa ja oivallusta siitä pitäisin aika tärkeänä. Mutta varmaan voin kompata ihan mitä äskeinen puhuja tuossa sanoi, että tärkeää on se, että johto on mukana siinä, että johdolla on se sama yhteinen näky ja johdon tehtävä on antaa ikään kuin ne tilaa ja ne raamit sille työlle, mitä sitten meistä itse kukin voi aikaa ehkä niin kuin vapaastikin tehdä siellä kentällä, kun sillä on ne omat raaminsa ja meillä on niin kuin se yhteinen tavoite. Ja se pitää niin kuin sitoa myöskin eteenpäin, ei pelkästään se, että meillä sote-sektorilla, esimerkiksi meidän organisaatiossa, että me tehdään yhdessä sitä työtä terveydenhuollon ja sosiaalihuollon välillä, vaan meidän pitää tehdä sitä myöskin sinne muihin toimialoihin, niin kuin vaikka kasvatus- ja opetustoimeen tai kulttuuri- ja liikuntatoimeen ja moneen muuhun suuntaan päin, että kun ne on meidän ne yhteiset asiakkaat edelleenkin, ja ne on ihan yhteisiä kunnan veromarkkoja edelleenkin, mitkä niinku niiden asiakkaiden ja kuntalaisten ja kansalaisten hyväksi käytetään, niin se työ pitää niinku laajentaa koko kenttää. Ja siinä varmaan sitten on tärkeää se, että osataan tehdä sitä verkostoyhteistyötä, että meillä on yhteiset menetelmät siihen, mutta edelleen se yhteinen näky siitä kuntalaisen kansalaisen parhaasta on varmaan se ykkösjuttu. Joo, kiitos. Mites Mira? Tää tulee tosi tylsää, kun kaikki toistetaan samaa. Lupa toimia, johdon sitoutuminen ja kokeilut. Lupa toimia. Johdon sitoutuminen ja kokeilut. Paljon pieniä kokeiluja arjessa, johdossa, eri kokoonpanoilla. Ja se, että lupaa epäonnistua, niistä opitaan, ne on oppimistilanteita. Et kokeilukulttuuria ja semmoista rohkeutta. Ja sitten se, että lupaa verkostoa mennä yli sinne, missä ehkä aikaisemmin ollaan oltu. Onko sulla Timo joku kysymys? Mulla on semmoinen tosi kinkkinen kysymys mielessä, mutta... Niin, eikö se ole vain, että onko tämä tosi tylsää, kun kaikki toistaa samaa, että tästä vielä tekemään kysyä, että no, onko maailma jo muuttunut siis näin, että se ainakin teillä kaikilla toimii nyt sitten priimasti vai olisiko se vielä parantamisen varaa? Eli, että, mutta se tosiaan tämä, että aika yhtenäisesti varmasti pystytään niin tunnistamaan. Mutta sitten, jos ajatellaan, että siellä vielä kuitenkin on parantamisen varaa, niin sitten mitkä on ne seuraavat askeleet? Semmoinen tulee varmaan mieleen. Mutta sulla oli joku kinkkisen. No mulla on kinkkinen kysymys. Mulla on kinkkinen kysymys kaikille. Kun on tämmöinen siirtymäkausi tässä nyt, niin me ollaan menossa myöskin hyvin todennäköisesti kohti semmoista tilannetta, että tässä on nämä markkinamekanismit pelissä. Sitä ei ole millään tavalla mainittu vielä tähän mennessä. Ja kuitenkin Titanicin kannelta näkyy jäävuori. Ja pannaanko me tässä vaan kansituoleja uuteen
järjestykseen vai miten, miten tämä kokemus neuvoisi, miten tässä markkinaympäristössäkin pitäisi pystyä toimimaan lapsi ystävällisesti. Minä en tarkoita sitä, että mä tässä edustaisin mitään markkinavoiman näkemystä, vaan kysyn, että onko jotain ajatuksia, jolla voi evästää myöskin sitä, mitä kannattaisi ottaa huomioon, kun on aivan varmaa, että markkinamekanismien käyttöä lisätään. Kuinka pitkälle ja miten me vielä tiedetään, mutta se on varmaa, että se lisääntyy. Niin nyt niin kun nämä lapsiystävällisyyden teesit on hyvin pitkälle peräisin siis ympäristöstä, joka on kuitenkin niin kun julkisen käsissä. Ja jatkossa se on enempi niin kun linjanvetoa ja tilaamista. Herättäisikö tämä minun kinkkinen kysymys nyt jotakin? Aloitetaan taas toisinpäin, Mira. Että miten kompassi kokemus mahdollisesti voi niin kuin olla jollain tavalla hyödyllinen ihan tässä markkinaympäristössäkin. Onko sulla jotain ajatusta siitä? Pisti paha. Niin. No, aina, jos nyt niin kuin mietin, että ainakin kun asiakkaita ollaan kartoitettu, niin sieltähän saadaan niitä palvelutarpeita selville. Niin sitä kautta myöskin, niin kuin, jos se johto on oikeasti niin kuin nyt, että saadaan riittävä niin kuin käyttö ja saadaan ne palvelutarpeet tehtyä, se rupeaa tuottaa meille tietoa, minkälaisia palvelutarpeita on, jolloin johdon pystyisi niin kuin sitä kautta myöskin analysoimaan sitä, että mitä tilataan, mitä me tarvitaan. Ja tämän kautta silloinhan ne asiakkaat ovat itse siinä niin kuin tuottamassa sitä tietoa ja sitä palvelutarvetta. Se ei tule välikäsien kautta, vaan se tulee suoraan siitä subjektiivisen arvioinnin kautta. Ja tätä kautta sitten, kun ollaan nyt tässä on nämä palvelukytkennät, niin voidaan myös seurata, että mihinkä asiakkaat ohjautuu. Niin, ja tähän, niin, tämä vaatii nimenomaan myös sitä silloin, että johto sitoutuu. Se vaatii henkilöstöstä systemaattisuutta, se tarkoittaa alkuarviointia, väliarviointia ja loppuarviointia. Se vaatii systemaattisuutta, mutta se tarvitsee myös sitä johdon, että silloin sitä myös seurataan ja silloin ollaan tietoisia. Ja silloin myös kiinnitetään erilaisiin muutoksiin huomiota. Eli se ei voi olla vain esimerkiksi työllistyy, tai, vaan siellä täytyy olla niitä pehmeämpiä arvoja, jolloin me myös joudutaan miettimään, että mitä oikeasti me tarvitaan. Mitä meidän kuntalaiset tarvii ja mikä sitten tuo sen liikkeen siihen ihmisen elämään. Tuleeko sulla jotain mieleen tästä? No varmaan minä ajattelen, että semmoinen yhteinen, ehkä hieman jaettukin huoli on se, että miten varmistetaan esimerkiksi jonkun maakunnan alueella, vaikka meillä se, että kaikki toimijat toimii niin kuin samaan suuntaan. Se, että meillä on niin kuin yhteinen päämäärä, mitkä on ne sen maakunnan kansalaiset, riippumatta siitä, että edustetaanko julkista sektoria vai ollaanko niin kuin yksityinen palvelutuottaja vai ollaanko jostain järjestöstä. Ja jotenkin haluan uskoa siihen, että jos me niin kuin osataan pelata tämä peli hyvin, niin sehän voi tuottaa meille jotain todellista lisäarvoa ja todellista hyötyä sen asiakkaan niin kuin palvelutarpeen täyttämisen kannalta, että saadaan niin kuin sitä valikkoa laajennettua entisestään vastaamaan juuri yksilöllisesti niitä tarpeita, mitä kukin tarvitsee. Mutta onhan siinä suuri vaara myös se, että me törmätään siihen jäävuoreen. Et miten me niin kuin, oikeastaan minä heitä siitä sen vastakysymyksen kaikille, että miten me varmistetaan se, että se yhteinen päämäärä on kaikilla mielessä. Mutta tietenkin tässä vaiheessa meidän pitää maakunnissa hyvin niinku aktiivisesti yrittää tehdä sitä työtä, käydä niitä keskusteluja ja hakea sitä kumppanuutta niinku sillä tavalla, että siellä on ne yrittäjät sekä järjestöt mukana ja julkinen sektori mukana ja yrittää sitä yhteistä keskustelua vaan viedä eteenpäin. Et en tiedä, että onko mitään oikotietä onneen, et varmaan se seuraava askel vain on se kova työn tekeminen.
Joo, kiitos. Niin, en oikein vielä tunne tätä maakuntien roolia tarkasti. Voisin kuvitella, jotta nämä ikään kuin markkinasektorin toimijat ryhtyvät yhteistyöhön, niin silloinhan se täytyy sen tilaajan tilata se palvelukokonaisuus sillä tavalla, että he ryhtyvät siihen. Se pitää olla ikään kuin siinä tilauksessa sisään kirjoitettuna se alttius siihen yhteistyöhön, ettei meillä palveluntuottajat tuota niitä palveluja, joita niitä itseä huvittaa, vaan ja sillä tavalla, kun ne itse haluavat, vaan että se tilaaja tilaa. Tuli mieleen tuossa, kun tuolla ikkunarivissä viitattiin tuohon Hollannin prosessiin ja olin itse siellä 2012 tämmöisen arviointiryhmän jäsenenä. Itse asiassa Mäkelän Jukka oli toinen. Jukka meni toiseen työpajaan tässä, mutta meitä kierrätettiin kaupungissa toisiin ja se oli tämmöinen kansainvälinen arvioitsijaryhmä ja esiteltiin Youth Services, jotka on pelkästään muitakin kuin nuorisopalveluita siellä, niin sitten esitin kysymyksen, että kun siellä puhuttiin oppilashuollon näkökulmasta ja että miksi nämä eivät tee yhteistyötä sitten näissä oppilashuollollisissa palveluissa nämä toimijat täällä, esimerkiksi koulut keskenään ja muutkin palvelusektorit, niin yksi vastaus oli sellainen, että kun ne on kilpailijoita keskenänsä, niin ne eivät halua edes antaa ilmi sitä, että joku on huonosti, koska maine menee ja oppilaita ei tulla kouluun. Siellä on niin monta koulujen ylläpitäjääkin, kun siellä on kuntaa ja valtiota ja säätiöitä ja kirkkoja, ja ne ovat ikään kuin toisenlaisessa asetelmassa toisiin nähden. Ja samaa tai muutenkin ikään kuin tämmöinen sektorirajat ylittävä yhteistyö oli ikään kuin tämän yhden kommentoijan mielestä ongelmallista sen takia, että oli tämmöinen kilpailuasetelma ja sitten nämä Netherlands Youth Institutein ihmiset puhuivat siitä, että he ikään kuin tavoittelevat tämmöistä pohjoismaista mallia ja mennään ikään kuin tämmöiseen kunnalliseen toimintaperiaatteeseen, ja sen jälkeen he lähettivät sitten tänne eri pohjoismaihin ihmisiä tekemään job shadowing -prosesseja. Minäkin otin Rovaniemelle vastaan yhden työntekijän siellä, ja hän seurasi sitten siellä Rovaniemellä viikon verran, että miten siellä sosiaalityötä tehdään. Ja sitten he kokosivat materiaalia, ja siitä alkoi muodostua sitten Hollannin malli. Aika iso muutos siellä oli käsillä. Vielä sekin asia tuli mieleen itse asiassa tuohon Roopen Kinkkiseen kysymykseen, että tänne ehkä voisi kytkeä siihen, mitä Kai Alhanen puhui demokratiasta tuossa aamulla, että tavallaan me ollaan tietyssä vaiheessa menossa täällä Suomessa. Näiden palvelujen piirissä tapahtuu tiettyjä muutoksia ja yhteiskunnallisesti tapahtuu tiettyjä muutoksia. Ne ovat ikään kuin koko ajan käyvät käsi kädessä ja vuoropuheluakin keskenään, ne etenevät sillä lailla. Tämä tuli siitä mieleen, kun olen käynyt vetämässä dialogeja. Syksyllä olin Italiassa ja nyt huhtikuussa, eikä itse asiassa nyt toukokuussahan se olikin, olin Tsekeissä ja kuuntelin sitä heidän puheenpartta ja minkälaisia käsitteitä he käyttivät ja miksi nuo puhuvat tuolla lailla. Esimerkiksi nyt toukokuussa siellä puhuttiin, tämä oli kasvatusalan seminaari, ja siellä puhuttiin kodin ja koulun välistä yhteistyöstä, ja inkluusio on ikään kuin se tällä hetkellä se ydinsana siellä. Mutta heille se inkluusio on vähän erilainen käsite kuin meille täällä koulupuolella. Meillähän se on ehkä enemmän tämmöiseen niin kuin oppimisen tukeen liittyvä ja erityisopetuksellinen käsite. Heillä se taas ehkä enemmän viittaa siihen, että konkreettisesti otetaanko romaanioppilaat samoihin luokkiin muiden kanssa tällä tavalla. Silloin niin kuin itselle havainnollistu, että okei, he tekevät nyt historiansa myötä tuommoisia asioita tällä hetkellä. Italiassa puhutaan tuommoisia asioita, koska heidän kehityskulkunsa jatkunut. Me Suomessa taas puhutaan tällä lailla, kun me ollaan taas niin kuin tässä vaiheessa menossa tässä omassa jutussamme. Ja niitä on vaikea yhteismitallistaa. Ja veikkaan, että maakunnassakin on vaikea yhteismitallistaa asioita. Se voi olla kovin erilaista tuolla Lapissa ja Etelä-Karjalassa. Saati sitten täällä syrjäseudulla. Joo. Tuosta mitä sanoit, niin mulla tuli mieleen tuommoinen
joku tämmöinen muotoilu tuossa aikaisemminkin kuunnellessa, että eikö tässä ole tämmöinen haaste myöskin, että ne kokemukset, mitä tästä lapsi ystävällisen toiminnan aikaan saamisesta, ja, niin että, se, että tässä on tämmöinen osittain sellainen haaste, että tämä pitäisi pystyä kääntämään niin kuin tilauksiksi. Että, ja se tilanne tulee aika pian. Ja se on viitaten vähän tuohon, mitä Kaitsu sanoi tuossa alussa, että dialogisuus on taito ja sitä pitää harjoitella, niin kyllä tämä tilausten tekeminenkin on taito. Ja sitä pitäisi ruveta harjoittelemaan. Ehkä. Herättikö tämä vielä jotain kommentteja? Mites tuolta, jos mä härnään vielä Maria-Kaisaa ja Markkua, niin mitäs, tuliko teillä tästä jotain mieleen? Ydinasioista puhuttiin ja tuo, mihinkä päädyt, että mitenkä ne käännetään tilaukseksi, että parhaillaanhan on Lapeen muutosagentit nyt useissa maakunnissa mukana sote-palvelulupauksen määrittelyssä. Ja se on nyt tavallaan ensimmäinen tai yksi vaihe niissä olennaisissa asiakirjoissa. Tietenkin se maakuntastrategia on vielä niin kuin siitä ylempi. Sitähän varmaan ei pystytä tekemään ennen kuin maakuntavaltuutetut on valittu ainakaan loppuun asti. Se on varmaan sitten niin kuin ensi vuoden asiaa, eikä palvelulupaustakaan varmaan loppuun. Sitten tulee kaikki nämä hankintalinjaukset ja sopimukset ja muut, että miten se lapsiystävyys vyörytetään sieltä strategiasta sitten kaikki näihin asiakirjoihin, niin valaan siihen nyt niin kuin tämä syksy ja ensi vuosi on niin kuin se avainaika vaikuttaa. Jos ihan lyhyesti jatkan tuohon, niin yksi semmoinen iso haaste tässä tulee olemaan tässä tilaajalla tämä myöskin tämä mitattavuuden vaatimus, joka liittyy sitten palvelun ohjaukseen ja valvontaan ja laadunvalvontaan liittyviin kysymyksiin, että miten ne tullaan määrittelemään. Tämä on iso haasteellinen savotta, ja tuleeko tässä maakuntien välillä erilaisia mittareita vai pyritäänkö tässä tämmöiseen valtakunnalliseen yhteismitallisuuteen, että hyvin paljon erilaisia kysymyksiä pohdittavana. Joo, Markku. Joo, tähän tilaamiseen ja tähän niin 8-9 vuotta sitten on reenailtu niin jos nyt käytän esimerkkinä taas kerran Hämeenlinnaa, niin me heti alkuvaiheessa keskeinen tavoite oli lapsen ja nuoren hyvä päivä, ja siihen kehitettiin ne mittarit. Ja tilaukset perustui siihen sitten, että minkämoisella mittarilla mitataan, ja haettiin sitä yhteistä ajatusta. Tietysti siihen niin kuin lasten ja nuorten palveluissa suuri osa tilauksista tapahtui niin kuin tämmöisessä sisäisessä tilausjärjestelmässä. Mutta sitten esimerkiksi kun nyt viimeinen kilpailutus, mitä tässä vielä tehtiin, niin on lastensuojelun perhepalvelut, perhetyö. Niin kyllä me sinne ihan selkeästikin esimerkiksi Kompassi kirjoitettiin sinne, että meillä on tämmöinen työväline, että te tulette käyttämään tätä. Te sitoudutte käyttämään. Että kyllä sinne tilaukseen, ja sitten minkä monen sopimus tehdään, mitä siinä sopimuksessa lukee. Että kyllä ne on ne äärimmäisen tärkeät asiakirjat. Tämän takia mä puhun esimerkiksi paljon tästä yhteisistä tavoitteista. Niin se koskee yhtä lailla maakuntaa, kuntaa. Sitten järjestöjä, kuntajärjestö, maakuntajärjestö, minkä moisia tekee, ja tämä yrityspuoli. Ja sitten tämä on tämä kilpailutussysteemi, että kun se saadaan läpi, niin esimerkiksi nyt tuohon kompassijärjestelmään, niin silloin tulee lisää toimijoita. Ne toimijat on siellä mukana sen tietyn ajan, mitä se sopimuskausi kestää. Ja tavallaan niin kuin siihen, sitä kautta saadaan sitä yhtenäistä niin kuin ajattelua ja järjestämistä. Mutta mä haluan tähän nyt sanoa sitten, kysyit vielä muilta niin, että mikä se tärkeä asia on, niin jotenkin mä näen sillain, että täällä johdon puolella tärkeä asia on ymmärtäminen niin kuin asiakas, niin kuin nähdä se asiakas. Ettei nähdä vaan niin kuin taloutta tai nähdä vaan niitä strategisia lennokkaita juttuja, vaan nähdään se asiakas. Ja kaikki, ja yhä enemmän tulee se, nyt kuulutaan tässä moninaisuudessa, otetaan mukaan järjestöt, yritykset, maakunta, kunta,
valtio, että mikä se asiakas on. Ja toisaalta sitten taas se ruohonjuuritason työntekijän pitää ymmärtää se kokonaisuus ja ymmärtää se strategiat. Ja ymmärtää, että miten se oma työ sitoutuu siihen, että tajuu sen, että niin kuin aamulla puhuttiin siitä, että missä vaiheessa niin kuin vaikka sairaanhoitaja ymmärtää, että tekee tämmöistä niin kuin osallisuustyötä. Niin jotenkin se pitäisi olla niin selkeästi sielläkin ne tavoitteet, että hoksaa sen. Robertin kanssa ollaan tehty työllisyysjuttuja tuolla Hämeenlinnassa. Siellä esimerkiksi, että koska oppilaan ohjaaja ymmärtää sen, tajuaa sen, että hei, nyt mä oon osa tätä työllisyyskokonaisuutta, että mä esittelen tälle nuorelle ihmiselle nyt työpaikkoja ja mahdollisuuksia opiskeluun, jatko-opiskeluun, ja mä teen nyt työllisyyttä edistävää työtä. Ja niin kuin tämän näiden asioiden niin kuin vuorovaikutteinen ymmärtäminen olisi mun mielestä äärimmäisen tärkeää. Olisiko siinä myöskin se, että kun täällä on puhuttu tästä yhteistä näystä, yhteistä kokemuksesta ja tällaisesta, että eikö nyt loppuviimeksi ole niin, että mitä paremmin tämä jengi toimii jonkun yhteisen päämäärän eteen, siis vaikkapa nyt perheiden, lasten hyvinvoinnin eteen, niin oli se sitten vaikka kilpailuympäristökin, niin loppujen lopuksi ne kilpailijatkin pärjää siinä paremmin, kun se kokonaisuus toimii paremmin. Että vaikka sinne tuleekin kilpailuelementtiä, niin parhaiten se toimii silloin, kun siinä tulee kuitenkin se, että siinä todella saadaan aikaa jotain niiden perheiden elämässä, ja että tämä niin kuin näkyy, niin kuin kirkastuu, koska muutenhan siinä tulee ehkä vähän tämmöistä, mihin säkin viittasit sitä Hollannista, että ei me nyt kerrota toisille mitään, koska se on mun kilpailutekijäni, ja silloin menetetään mahdollisuuksia saada jotain porukalla enempi aikaa. Joo. Sulla oli vielä joku, Timolla sitten. Tässä sitä asiakasasiassa sitä jäin miettimään, että mitenkä se varmistetaan, että se vaikka nyt sote-johto, että vaikka se kuinka voi olla ehkä, enkä mä nyt sanoisi, että se voi olla ajattelevina asiakasta. Mutta että mikä asiakas sillä on mielessä, että onko se Pihtiputaan mummo? Vai sitten joku lapsi tai nuori tai vammainen lapsi tai nuori tai maahanmuuttaja tai romani äiti tai että miten se johto niin kun ymmärtää sen asiakkaan niin kun moninaisuuden tai että miten monia erilaisia asiakkaita on, että siinä on tavallaan sellainen riski, että ajatellaan jotakin keskimääräistä asiakasta. Niin kun, ja varsinkaan niin kun lapsi ei välttämättä sitten tuu ensimmäisenä mieleen semmoisena asiakasprototyyppinä, vaan yleensä ne, mitä näissä sote-suunnitelmissa näkee, niin ne enempi näyttäytyy niin kun aikuisina asiakkaina. Joo. Timo, oliko niin, sulla? Tuohon mielestäni jatkaa heti, että niin kuin se on hyvä teisi, että se johtaminen näkee niin kuin sinne asiakkaan, niin teillä on nyt se kompassi, ja sehän antaa siihen oikeasti mahdollisuuden. Mutta sitten, niin kuin, että meillä on tämmöisen kompassi- ja työelämätutkija, niin sittenhän me tarvitaan vielä semmoisia mekanismeja, joissa se johtaminen tulee ikään kuin vuorovaikutukseen sen asiakasprosessin kanssa, eli että käsitellään vaikka yhdessä jotain asiakkaita tai asiakasryhmiä tai näin, että ja pohditaan sitten, että miten voidaan mennä eteenpäin, että kyllähän se niinku edellyttää sitä semmoista tietoista mekanismien rakentamista siihen, että se asiakas tulee niinku riittävän iholle sille johtamisellekin, että myöskin niinku toisinpäin. Toinen asia, joka tuli tuossa mieleen, oli se, että
kun puhuttiin tästä toimintakulttuurista ja yksityisistäkin toimijoista, että kyllähän tässä varmasti on sellainen tilanne, että nyt myöskin yksityiselle ja kolmannellekin sektorille, kun julkisellekin asettuu tämmöinen toimintakulttuurin vaatimus, että kilpailijoiden kanssa on tehtävä yhteistyötä. Se ei mun kokemuksen mukaan mikään helppo asia ole myöskään yksityiselle puolelle. Siellä jossa niin usein vielä enemmän ehkä herkemmin valvotaan niitä taloudellisia intressejä kuviteltuja tai todellisia. Että tässä nyt on vähän kaikki tämmöisessä opettelemisen tilanteessa ja uuden kehitysvaiheen edessä. Joo, ole hyvä. Vielä sen verran tähän yksityissektorin osallistamiseen, niin mun mielestä tämä maaperä on nyt hyvä. Jos ajatellaan lasten ja nuorten palveluita ja yksityisiä palveluntuottajia, niin tämä on niin kuin yksityisille palveluntuottajille tämmöisellä palvelukokonaisuutena vielä aika vierasta maaperää myöskin. Et jos ajatellaan niitä, mitä kumppanuksia kunnilla on yksityisten palveluntuottajien kanssa tällä hetkellä sote-yritysten kanssa, niin aika paljon ne keskittyy terveyspalveluiden tuottamiseen. Mutta nyt lähdetään tämmöisiä palvelukokonaisuuksia miettimään lasten ja perheiden näkökulmasta. Niin semmoinen varhainen osallistaminen, yritysten osallistaminen ja kumppanuus, niin tämä luo mun mielestä hyvät edellytykset lähteä viemään tätä vuorovaikutusta eteenpäin. Niin, no, eikö tämä ole niin kuin nyt jo niin kuin tämmöistä viisasta markkinoiden kehittämistä, että jos tässä halutaan, että tällainen lapsiystävällinen toimintatapa ja vaikuttava lapsiystävällinen toimintatapa menee eteenpäin tämmöisessä uudessakin rakenteessa ja tilanteessa, niin paitsi että siellä on tämä, mikä on tuli esiin, tämä tilaaminen ja sopiminen, niin aivan niin kuin sanoit, että joku tämmöinen varhainen avoin yhteistyö niin kuin eri toimijoiden kanssa, jotka voi tuottaa palveluja. Tässäkin suhteessa me ollaan Timon kanssa kumpikin yksityisiä yrittäjiä oltu 4. vuosisata, niin on hyviä ja on huonoja käytäntöjä. Ja varmaan aika tärkeä on se, että tämä viesti, mikä tämä näkyy ja nämä ideat, niin että ne saadaan tänne uusiin rakenteisiin ja niin uusiin toimijoihin niin kuin mahdollisimman hyvin istutettua. Että tuosta Miralta teki mieli kysyä vielä siitä kompassikokemuksesta tähän liittyen, että kun sä sanoit, että teillä on nyt joku 90 siellä niitä toimijoita nyt niin kuin kytketty siihen asiakastilanteen arvioon. Niin nehän on profiloinut sen oman toimintansa niillä samoilla ulottuvuuksilla kuin millä siinä kompassilla asiakasarvioista tilannetta ja sitten keskustelee niistä. Miten ne toimijat siellä on ottanut vastaan tämän kompassikuvion ja sitten kytkeytymiseen tähän niin kuin ikään kuin tähän tilaamiseen tai palvelun tarjoamiseen. Ja onko siellä sitten ollut millään tavalla esillä tämä uusi tilanne, mihin ollaan tulossa? Että puhuuko ne toimijat siellä siitä? No ei mennyt helposti, että toimijat rupeaa profiloimaan. Kun ensimmäisenä tuli se, että se on hyvyys. Että tässähän on, asetetaan kilpailuasetelmaa, että kaikki on vitosta. Eli arvioidaan oma palvelu hyvyysasteikolla 1-5 ja kaikki vitosta. Ja sitten kun jouduttiin käymään se keskustelu toimijoiden kanssa, että ei, tässä ei arvioida teidän että hyvyysmittarilla, vaan arvioidaan teidän sisällön toiminnan. Mitä se toiminta vastaa? Mikä teidän palveluprofiili on, mihin te haluatte vaikuttaa. Ja sitten se vaati niin kuin semmoisen 1,5 vuoden ihan tiiviinkin
käynnin ja usean kerran, ja Taru, joka on nyt jo yrityksenä niin kuin pyörittää, niin kävi useamman kerran, ja sitten mä oon käynyt eri toimijoille puhumassa. Ja sitten kun on saatu se semmoinen oivallus, että tässä ei arvioida hyvyyttä, tässä ei ajeta toimijoita alas, vaan halutaankin, että ne toimijat tunnistaa, missä ne voi verkostoitua ja missä ne voi rakentaa niin kuin hyviä kumppanuuksia ja tämmöisiä monituottajapalvelukokonaisuuksia, niin silloin niin kuin keksittiin, että tähän voikin tarjota itse asiassa enemmän. Mutta se vaati työtä, markkinointia ja semmoista niin kuin uskallusta, niin kuin, että lähtekää mukaan kokeillaan. Ja ensimmäiset profiloinnit oli aivan jäätäviä. Niin myös se huomattiin, että toimijat ei tunne omia palveluitaan. Ne ei tiedä, mitä ne tuottaa. Ja sitten kun lähdettiin siitä miettimään, niin myöskin siellä tuli semmoinen oman niin kuin palvelun kehittämisen tarve, että meidän täytyy tuntea, mihin me palveluita kehitetään tai tehdään, mikä osaaminen meillä on ja kenen kanssa me voidaan toimia. Mutta se on vaatinut meiltä työtä, se on vaatinut meiltä sitä, että ollaan avoimesti keskusteltu, se on vaatinut myös ottaa vastaan sen aika kovankin kritiikin, mikä siellä on tullut. Taru on ollut siinä enemmän ryöpytyksessä kuin minä, mutta ne, jotka on saanut niin kuin tulla pikkuhiljaa, niin nyt eli jos 1,5 vuotta on tätä yritetty ja nyt niitä on 90, niin nyt viime vuonna, jotka lupas tehdä, niin nyt ne vasta tekee niitä. Kun nyt ne on niin kuin keksinyt, että tähän tarjoakin ihan uudenlaisen mahdollisuuden. Ja nyt niitä rupeaa satelemaan niitä palveluprofiileja. Ja nyt sitä on niin kuin lisätty, niin kuin Markku sanoi, että sitä on myös niin kuin tilauksissa ollut, että halutaan, että profiloitte myös sen palvelun. Meidän täytyy tietää se sisältö. Mihin te tuotatte sitä, millä sitä vaikuttavuutta voidaan. Mutta itse olen innostunut ja nyt se on vaatinut. Ja musta on ihanaa, kun enemmänkin tulee nyt kutsuja. Tulisitko meidän kanssa tekemään tätä? Auta meitä rakentamaan. Me yhdessä haluamme kuvata meidän palvelut ja sisällöt, jolloin se onkin tullut. Ja työntekijät on ruvennut olemaan ylpeitä tekemisestä. Et se on lisännyt myös sitä, että he ovat tietoisemmiksi tulleet siitä, mitä he tuottavat. Eikö tämä nyt ole siis... Niin tämä on niin tämmöinen ikään kuin valmisteleva vaihe tai tämmöinen protovaihe siihen, että jossakin vaiheessa näitä toimintoja, niin kuin olette lehdistä lukenut ja televisiosta kuullut, että yhtiöitetään ja näin, niin, niin kuin sä sanoit, että siinä alkuvaiheessa oli vaikeuksia, että he eivät niin tienneet, mitä ne tekee. Tai tavallaan ehkä voisi kai sanoa, että tiesivät, mutta eivät osaa kuvata. Mitä tekee, niin että se kärki tulee, että mitä Marta tekee, siis mitä ne voi tarjota asiakkaalle, niin tässä on aikamoinen työmaa. Ja jos sinne halutaan lapsiystävällisyyttä, niin sitten niin kuin sä sanoit, niin siellä on ikään kuin markkinapotentiaalia, mutta että kuinka moni niistä, jotka periaatteessa voisi toimia siellä, osaa kuvata se oman toimintansa niin, että se niin kuin joku ymmärtää sitä tilatakin. No joo, herättääkö tämä minun kinkkinen kysymys vielä jonkun kommentin? Joo. Semmoinen havaittu, mikä voi olla tulevaisuudessakin iso haaste, mikä osittain ehkä Rovaniemellä on ratkottu, on tämä menetelmäkilpailu. Että jos me tilataan joitakin menetelmiä, meidän pitäisi ehkä se menetelmäluokka, että mä tiedän, että hirveän helposti haluttaisiin yksinkertaisia ratkaisuja. Yhdestä eteläsuomalaisesta isosta kaupungista soitettiin mulle, että kerro sinä asiantuntijana, että mikä me täällä lasten ja nuorten palvelussa otetaan käyttöön, otetaanko me huolipuheeksi, lapset puheeksi, kasvatuskumppanuus vai varhainen vuorovaikutus vai verkostokonsulttitoiminta. Et yksi, mä sanoin, että ottakaa kaikki. Ne kuuluu samaan luokkaan. Siis se perheeseen, nyt ne niin kuin sillä tavoin, ja nyt sen johtoryhmän tehtävä olisi olla se isä ja äiti, joka estää tämän sisarkateuden. Ja nyt siinä tilaamisessa pitää myös huomioida, että ei tilata jotain yksittäistä menetelmää, vaan tilataan sitä kulttuuria, sitä, joka tuottaa sitä, ja pitää päästä siitä menetelmästä seuraavaan luokkaan. Ja tämä on varmaan semmoinen, mikä kannattaisi niinku tulevaisuudessa huomioida jollakin tavoin, että mihin isompaan luokkaan tämä on, ja siihen tarvitaan tämä johtaminen.
johtoryhmän johtaja, mä tiedän, että Rovaniemi on ottanut siipiensä alle kaikki, jotka liittyy varhaiseen avoimeen yhteistoimintaan olevat menetelmät. Ja ne on kaikki siellä, ei niin kuin yhteisenä, että meillä on yhteinen viitekehys. Ja mehän tiedetään, että menetelmät ei erottele. Me ollaan 60 vuotta tutkittu terapiamenetelmiä, menetelmät ei erottele. Se on suhde, joka erottelee. Mitä sä saat, kun sä käytät sitä menetelmää, miten sä käytät sitä kompassia, niin kuin Mira puhuu. Se on se ratkaiseva juttu. Mutta tämmöinen näkökulma vähän tähän tulevaisuuden haasteeksi. Niin, eikö tämä omiaan just tuomaan sen siihen, mistä tässä aika paljon on puhuttu, että nimenomaan toimintakulttuurin muuttamisesta on kysymys. Ja sen alla on sitten erilaisia menetelmiä, jotka hyvin käytettynä voi sitä edistää, ettei taas tämä toisaalta suistu sellaiseksi, mihinkä tämä on hyvin tarjolla myöskin. Kun Timon kanssa hyvin tiedetään tämä, että tuotteistetaan ja sitten ollaan mustasukkaisia tai ei puhuta mitään. Ja niin kuin tuotteistetaan jotain pätkiä ja myydään niitä sieltä. Sillähän se on tilaajan viisaudesta kiinni, että miten se osaa niin kuin katsoa sitä kokonaisuutta. Oliko Heikki sulla jo? Niin, oikeastaan jatkan tuosta, mistä Jukkis puhuu. Meillä varmaan ehkä ajatellaan, että se on sateenvarjo tämä varhainen avoin yhteistyö, ja sen alla on kaikenlaisia tapoja toimia, jotka varmistavat sen, että asiakas tulee kuulluksi ja vuoropuhelu toimii. Minä itse koitan välttää metodisanan käyttämistä, koska dialogi, kun se ei ole semmoinen metodi, joka voitaisiin tarkkaan kuvata ja mitata. Se on kaikkea muuta kuin tämmöinen evidence-based model, joka tuli lääketieteen puolelta muihinkin palveluihin mittareineen. Ja sitten me toistettaisiin sitä samaa ihan samalla tavalla olosuhteista riippumatta, että voitaisiin sitten sen hyödyt ja seuraukset paremmin mitata. Niin siksi se metodisana on vähän semmoinen työskentelyote, tai tämä on vähän hankala, kun sitä kiertää niin kuin kissa kuumaa puuroa, koittaa jotakin muuta kiertoilmaisua käyttää siinä asiassa. Mutta tämä nyt väkisin kytken oikeastaan tähän toimintakulttuurin muutosasiaan ja käytänteiden muuttumisasiaan, ja se herää siitä, mitä Maria Kaisa sanoi siitä, että ajatteleeko se työntekijä oikeasti sitä asiakasta vai onko se vaan ajattelevinaan. Ja se liittyy kyllä tähän aikaisempaankin. Meillä on, se on ehkä semmoinen asia, että kun meillä on tiettyjä ammattikäytänteitä ja professioita, jotka koulutetaan tietyllä lailla ja me opitaan hallitsemaan asioita tietyllä lailla, niin me ollaan ikään kuin sen koulutuksen tuotteita ja sitten me ollaan sieltä opittu tietyt työkalut ja välineet, millä me toimitaan ja tietenkin sitten niitä osaamiamme asioita halutaan käytännön kokemusten kautta vahvistaa. Ja sitten kun tullaan sanomaan, että nyt pitäisi käytänteiden muuttua tai toimintakulttuurin muuttua, niin sehän on viesti siitä, että nyt meidän toimikkaan ihan oikein. Ja mulla syntyy vastareaktio. Että meillä on muutamia, tämä on minun henkilökohtainen havainto, mutta on joitakin semmoisia ammatteja, joissa tämä kontrollikeskeisyys on ikään kuin luontojaankin vielä vahvempaa, ja minä olen yhden sellaisen edustajan, eli opettajat on aika kontrollikeskeisiä sen takia, että niiden täytyy hallita se asiasisältö ja se ryhmä ja se tilanne ja ne välineet, ja ne oppii sen koulutuksen ja käytännön kokemusten myötä tietyn metodivalikoimme ja kikka kolmosta, näin pysyy langat käsissä. Sitten tulee uusi opetussuunnitelma ja sanoo, että nyt tuo pitää panna uusiksi näin, niin sehän aiheuttaa suunnattoman epävarmuuden tunteen taikka vastareaktion, että siksi se jonkun uuden käytänteen eteenpäin vieminen, niin se vaatii ikään kuin, että on tilaa prosessoida sitä, mikä on se oma tapa toimia suhteessa tähän uuteen asiaan, mutta se vaatii myös, että sieltä tulee myös sitä esimiesohjausta. Tämä on kuitenkin, niin kuin esimerkiksi perusopetuksen opetussuunnitelma, se on normiasiakirja myös. Se ei ole mikään suositusasiakirja. Nyt tätä viedään tänne, että ei se ole täysin sinun opettajan itsensä päätettävissä, että mitä siellä luokkahuoneessa touhuat. Toinen tämmöinen vastaava ammattikunta, anteeksi vain, on lääkärit, joiden täytyy hallita
tilanteet, ettei ne tapaa ihmisiä lääkemääräksi ja näin poispäin, niin he ovat, tämä on niin minun henkilökohtainen havainto, niin heidän kanssaan on ehkä täytynyt eniten tehdä sitten opettajien lisäksi töitä sen suhteen, että milloin lähdetään ikään kuin tämmöiseen avoimeen vuoropuhelutilanteeseen ja ryhdytään ikään kuin kuuntelemaan toista osapuolta ja näin poispäin. Se on ihan ymmärrettävää, koska se historia, se koulutus ja kaikki rakentuu sillä tavalla, että minun täytyy osata tämä asia. Jees. Kiitos. Olisiko se niin kuin tältä erää tässä, eli pitäkääpä mielessä ajatuksianne, koska keskustelu vielä jatkuu sitten lounaan ja yhden pläjäyksen jälkeen. Joo, kello 13. Kello 13, olkaapa hyvä. Kiitoksia kaikille.